Moi ja tervetuloa kuuntelemaan Anonyymi Talk Show-podcastia. Hei vaan hei ja tervetuloa. Kaikki meidän linkit löydät tuolta jakson kuvauksesta. Sieltä löytyy esimerkiksi meidän Instagram ja meidän Discord ja meidän Twitch. Ollaan sanottu tämä 100 kertaa jo, mutta kannattaa mennä seuraa se Twitch, koska sinne tulee Anonyymi Talk Show-livejä, joista tulee sitten myös jaksoja. Joten jos ette pääse sinne livenä kuuntelemaan, niin ei hätää. Ne tulee kyllä leikattuina versioina tänne podcastin puolelle myös. Tässä podcastissa me luetaan Reddit-tarinoita. Jos sä et tiedä, mitä Reddit-tarinat on, niin kohtahan se sulle selviää. Ja meillä on aiheena naapurit. Meillä on ollut aikaisemminkin ainakin yksi naapurijakso. En muista, kuinka monesta on. Se lukee kyllä tuolla jossain, sitten tiedätte siitä sitten. Mennään vaan jakson pariin, eikö näin? Ensimmäisen tarinan otsikko on, että ylireagoinko asentaessani kamerat, jotta saisin todisteita naapurini hullusta käytöksestä. Taustaa. 7 vuotta sitten koko korttelin piti uusia salaojat takapihoilta. Kaupunki teki meille tarjouksen. Jos kaikki tekevät sen samaan aikaan, saamme alennuksen. Yksi naapuri, joka asuu alamäessä heti vieressäni, kieltäytyi. Kaupunki varoitti häntä, että hänen pihansa tulee tulvimaan. Silti hän kieltäytyi. Lopulta kaupunki luovutti ja laittoi vain ämpärin siihen kohtaan, jossa salaojat päättyivät meidän tonttien rajalla. Naapuri poisti ämpärin. Joka kerta kun sataa, hän tulee huutamaan minulle ja syyttää minua siitä, että hänen pihansa tulvii minun takiani. Hän on soittanut kaupungille ja vaatinut tarkastuksia tontilleni useita kertoja joka kesä. Mitään vikaa ei ole löytynyt ja kaupungin työntekijät ovat taas kehottaneet häntä korjaamaan oman salaojituksensa. Muutama viikko sitten meillä oli ennätykselliset tulvat. Kaikkien pihat tulvivat, vesi ylettyy vyötäröön asti. Kesken myrskyn hän tulee taas huutamaan ja syyttää minua hänen pihansa tulvimisesta. Mieheni ja eräs toinen naapuri sanoivat, nainen, katso ympärillesi, koko kaupunki on veden alla. Hän sanoi, no, rikoitko sinä jonkun putken tai jotain? Tulvan jälkeen hänen pihansa on pysynyt todella märkänä. Hän syyttää minua. Hän ahdistelee minua ja lapsieni joka kerta, kun menemme ulos. Hän on myös häirinnyt kaupungin viranomaisia. Eräs kaupungin mies tuli käymään ja oli hyvin vihainen. Hän huusi minulle ja uhkasi vankilalla, jos sen heti avaa takapihani porttia näyttääkseni letkuni, vesihanan ja pihan. Tein kuten hän pyysi. Hän ravisti letkuani ja kysyi, miksi minulla on sellainen. Vastasin, kastelen puutarhaani. Hän kysyi, käytänkö tahallani letkua, jotta naapurusto tulvii. Vastasin, herra hyvä, on ollut niin märkää, etten ole kastellut puutarhaani koko kuukauteen. Sitten hän syytti minua salaajan tukkimisesta. Sanoin, olen häneen nähden ylempänä rinteessä. Jos salaoja olisi tukossa, eikö minun pihani olisi veden alla? Ai niin. Lopulta hän meni katsomaan naapurin tonttia. Se oli katastrofi. Hän oli itse rakentanut roskista aidan, joka vain pahensi tilannetta ja tukki hänen vanhan salaojansa. Mies muisti sitten kaupungin tekemän salaojaremontin ja rauhoittui. Hän pyysi anteeksi, mutta minä tärisin. Olen 40-vuotias, 150-senttinen nainen ja hän oli minua paljon isompi ja käyttäytyi uhkaavasti. Hän sanoi, että naapurini oli häirinnyt häntä niin paljon, että hän tuli paikalle vihaisena tarkistamatta faktoja ensin. Kaupunki ei kuitenkaan tee mitään tälle naiselle. Olemme soittaneet poliisit hänen ahdistelustaan, mutta he sanovat, tämä on siviiliasia. Nyt olen laittanut kamerat kuvaamaan tonttien rajaa ja yhteisiä alueita, jotta saan todisteita. Hän vaatii, että minä maksan hänen salaojansa uusimisen. Ylireagoinko, jos vien hänet oikeuteen hänen jatkuvasta ahdistelustaan? No juu, et ylireagoi. No juu, et todellakaan. Mitä tässä taas tapahtuu, koska siis onko toi joku semmoinen ihminen, joka ei usko salaojiin? Niin onko sillä joku salaliittoteoria kertoa meille, että niinku, että miksi se on ottanut sitä tarjousta vastaan, tiedätkö? Niin. Hei, ihan hirveetä. Hyi vitsit. Mä menetän taas uskoni ihmiskuntaa. Niin. Mun mielestä toi on ihan naurettavaa, että se on niinku soittanut poliisille ja kaikkea, ja kukaan ei vaan tee tuolle asialle mitään. Että se vaan saa terrorisoida siellä. Se on varmaan siis Karen, tää naapuri, myöskin. Mä uskon, että voi olla hyvin mahdollinen keissi. Koska siis eihän niinku muut kuin Karenit käyttäydy tolla tavalla. Niin, tai sit vanhat ihmiset, joilla niinku ei ole muuta tekemistä. No, mutta ne on myös vähän Kareneita. Niin, mutta tästä tulee vähän mieleen. Mulle tulee enemmän kuin Karen, niin tulee mieleen semmoinen ihminen, joka vaan tarkoituksella, ei vittu, onko tää Karen? No tää on Karen, tää on nimenomaan ihminen, joka tarkoituksella niin kuin haastaa riitaa ja yrittää saada toisille ihmisille pahan mielen. Jep. Sehän on niin kuin Karen. Jep, mutta musta tuntuu, että Karenissa on semmoinen niin kuin ydinvika, että ne ei niin kuin tajua, että ne ei oo ketään, tiedätkö? Niin,
Luulee olevansa. Niin ne luulee olevansa ja ne luulee tekevänsä oikein. Kun musta tuntuu, että se on vähän eri asia sit, kun sä niinku suunnitelmallisesti pyrit niinku tällä tasolla. En mä oikein ole varma. Niin. En mäkään. No mut ihan sama, siis tää naapuri on ihan perseestä. Ihan niin sama, on. mikä se tilanne oli. Ja siis toisaalta, vaikka se teki se tarkastaja, ketä sinne tuli niinku huutamaan sille, niin sehän teki väärin. Niin kuin 100%. Mutta siis mä ymmärrän sen, tiedätkö, reaktion myös tältä ihmiseltä, koska siis se on niin kuin joutunut kuuntelemaan myöskin sitä naapurin paskaa. Ja sitten, tiedätkö, silloin vaan palannut käämiä. Se on nyt valitettavasti purkisen vaan, tiedätkö, väärään ihmiseen. Jep, täysin samaa mieltä. Siis, mutta onhan siis tää on taas tämmönen asia, että on nyt jatkunut taas aivan liian pitkään. Niin. Siis sulla on lapset ja kaikki, ja nekin kokee tätä niin kuin kiusantekoa, niin kyllähän tässä olisi aikaa sitten pitänyt tehdä asialle jotain vakavampaa. Siis mulle tulee vaan mieleen, koska mehän ollaan molemmat vuokralaisia. Me ei siis omisteta mitään niin kuin taloa tai mitään asuntoa tai mitään. Mutta kun tässä tulee tässä semmoiset pelkotilat, että jos joskus omistaa, niin sähän et ole niin kuin oikeastaan, mikään ei ole sun käsissä tavallaan. Sitten jos sä omistat talon ja siinä lähellä on muita taloja, niin siis mikään ei ole sun käsissä. Ehkä mä en myöskään halua, nyt kun mä tarkemmin mietin, niin ehkä mä en sitten haluakaan edes omistaa taloa. Tiedätkö, kun on niin, koska silleen kun on low income familystä silleen, että ei oikeasti niin kuin ole koskaan asunut omistustalossa tai asunnossa, että on aina ollut vuokralaisena, niin mä näen tosi paljon enemmän jotenkin hyötyjä vuokralaisena olemisesta. Että nyt kun on kasvanut aikuisemmaksi, niin ehkä ainoa asia, mitä mä niin kuin haluaisin, jos mulla olisi oma talo tai asunto, on se, että mä saisin tehdä siellä, mitä mä haluan, niin kuin remontoida ja tällaista. Mutta se on niin kuin ainoa syy. Niin, no siis mulle, tiedätkö, mä ehkä ajattelen sen asian sillä tavalla, että sit mä maksaisin mun omaa pois. Tiedätkö, se olisi mun oma. Että nythän mä maksan jonkun toisen lainaa, 100 euroja kuukaudessa, kun mä voisin käyttää ne 100 eurot kuukaudessa mun oman lainan lyhentämiseen. Jep. Mutta sitten siinä on semmoisia hyviä puolia, että mikään siinä asunnossa ei ole tavallaan sun vastuulla, että jos jotain hajoaa, niin se ei ole niinku sun ongelmas. Jos jotain niinku tapahtuu, niin se niinku on sen toisen ihmisen vastuulla. Siis onhan siinä tietysti niin. Hyviä puolia myös. Jotenkin tuntuu, että tässä tilanteessa, jos toi olisi vuokralla tuossa talossa, niin se olisi helpompi tehdä valinta vaan ja ottaa kamppeet kantoja lähteä. Niin. Tiedätkö, että mä en jaksa tiilaa tommosen ihmisen kanssa. Juu, just se. Mutta lähetpä tosta nyt, sä oot ensinnäkin tehnyt sinne tommosen kalliin remontin. Ei tommonen varmaan, en tiedä siis, mutta epäilen, että ei tommonen varmaan mitään hirveän halpaa ole tehdä mitään salaoja remontteja ja muuta. Se myös varmaan nostaa sitä kynnystä lähteä, kun se kynnys on varmaan valmiiksi jo suuri. Ja mun mielestä siis se olisi ihan paskaa, jos ton pitäisi lähteä. Niin ois. Siis se on paskaa, siis olisi joka tapauksessa, oli se oma talo tai ei, niin sehän on ihan paskaa. Mä en edes käsitä sitä, että kai nyt pitää olla jonkinlaisia lakeja, jos sä asut jossain alueella, kun missä on tolleen, että siellä niinku sun pitää kunnossa tietyt asiat siellä. No siis tässäkin voi olla sitten taas se ero, että tää on jostain muualta. Niin. Tiedätkö tää tarina? Tää ei ole suomalainen tarina. Suomessa tämmöinen ei varmaan olisi mahdollista edes, koska Suomessa on siis niin paljon sääntöjä ja lakeja ja kaikkea muuta, niin en tiedä. Joku voi kertoa kommenteissa, että niin kuin, olisiko tämmöinen mahdollista Suomessa, mutta siis mä epäilen, että ei ehkä välttämättä olisi. Täällä on yksi kommentti. Tämä on poistetulta nimimerkiltä. Eli sait tarpeeksesi hänen tempuistaan ja päätit asentaa kamerat. Fiksu veto. Hänen kiinni saamisensa kesken raivokohtauksen tulee olemaan kuin suoraan tosi-TV:stä, mutta nyt hän vaatii sinua maksamaan hänen salaojansa. Aikamoinen vaatimus. Kaiken sen jälkeen, mitä hän on tehnyt, häiriköinti, kaupungin hälyttäminen paikalle ja se, että kaupungin työntekijä uhkasi sinua vankilalla, hänellä on vielä pokkaa pyytää rahaa. Oikeuteen vieminen hänen häiriköinnistään kuulostaa täysin järkevältä. Olet jo yrittänyt hoitaa asiat asiallisesti, olet soittanut poliisit ja olet kestänyt hänen hölynpölyään 7 vuotta. Jos hän ei suostu korjaamaan omia ongelmia ja jatkaa sinun syyttämistäsi, on aika antaa oikeuslaitoksen hoitaa asia. Kerää kaikki todisteet kameroista, dokumentoi jokainen kohtaaminen ja varmista, että kaikki on kunnossa ja valmiina. Ylireagoisitko? Et todellakaan. Olet ollut enemmän kuin kärsivällinen tämän höperön kanssa. Nyt on aika pitää puoliasi ja lopettaa hänen järjettömät syytöksensä. Onnea matkaan. Toivottavasti oikeus on puolellasi. Mulla ei oikeastaan ole mitään neuvoja antaa tähän. Siis ei mullakaan, mutta toikin jotenkin, että mä en vaan siis käsitä sitä, että miten se poliisi ei ole tehnyt tuolle asialle mitään. Että mitä ne sanoo, että tämä on siviiliasia. Eikö poliisit nimenomaan vittu ole siviilien puolella? Vai mitä se kommentti tarkoitti? En mä ymmärrä. Niin onko se sitä, että teidän pitäisi nyt keskenään selvittää nämä asiat?
Niin, mutta ei se on ole mennyt niin, tosi hyvin. Niin siis sehän ei ole niin yksinkertaista. Niin kuin, että jos toinen osapuoli ei vaan kykene siihen, niin silloinhan siihen tarvitaan jotain tukea. En tiedä, siis ehdottomasti siis, eihän tämä ole niin kuin millään tavalla ok. Anyway. Mä kaadoin vettä päälle. Mulla ei ole siis mitään hyvää neuvoa tähän muuta kuin, että vie eteenpäin tämä asia. Et ole väärässä ja mitä helvettiä. Siinä on kaikki. Ylireagoinko naapurin asettamiin hulluihin sääntöihin? Olen 27-vuotias mies ja muutin juuri ensimmäiseen omaan asuntooni viime viikonloppuna. Kyseessä on vanhaan taloon tehty asunto, jossa on 4 huoneistoa. Muutaman päivän päästä muutosta yksi naapureista tuli koputtamaan ovelle. Hän aloitti keskustelun kertomalla, miten asiat täällä hoidetaan. Ilmeisesti olin pysäköinyt väärin ja minun pitäisi ajaa autoni pidemmälle ajotielle. Sitten hän sanoi, että hänen makuuhuoneensa on seinää vasten keittiöni kanssa, ja koska hän on postin kantaja ja menee nukkumaan 9, hänellä oli sopimus edellisten asukkaiden kanssa, että nämä eivät käyttäisi keittiötä sen jälkeen. Hän antoi vahvasti ymmärtää, että minun pitäisi jatkaa tuon sopimuksen noudattamista. En ole mikään yökyöpeli, mutta tuo ei kuulosta kovin kohtuulliselta. Joskus teen iltamyöhään ruokaa tai tiskaan tai haluan keittää kupin teetä. Ruoanlaitto ja leivonta ovat minulle isoja harrastuksia ja oma keittiö on ollut pitkään asia, jota olen odottanut innolla. Nyt tuntuu siltä, kuin omaa kotiani pitäisi käyttää varoen. Lisäksi tapa, jolla hän kertoi kaiken tämän, jäi vaivaamaan. Se ei tuntunut pyynnöltä, vaan enemmänkin käskyltä. Hän mainitsi, että edellisessä asunnossaan hän koputti ovia ja käski ihmisiä pitämään turpansa kiinni, mutta ei halunnut tehdä niin täällä, koska muut asukkaat ovat naisia. Koko keskustelu oli jotenkin aggressiivinen ja epäystävällinen. Ei todellakaan se tervetuloa naapuruston kokemus, jota olin toivonut. Ymmärrän, että hänen makuuhuoneensa on keittiöni vieressä ja hän herää aikaisin, mutta en pidä siitä, että tunnen itseni rajoitetuksi omassa kodissani. Onko hänen pyyntönsä kohtuullinen vai onko oikeutettua, että tunnen oloni epämukavaksi? No juu, ei ole kohtuullinen hänen pyyntönsä. Siis mitä helvettiä? Hanki korvatulpat oikeasti. Tai muuta älä asu kerrostalossa tai minkä tapainen talo toi nyt ikinä onkaan. Muuta paikkaa, jossa sulla ei ole naapureita. Sä et selvästi sovellu kerrostaloelämään tai elämään muiden ihmisten kanssa samassa talossa, koska siis... Ai vittu, miten edes kehtaa? Mä taas mietin näitä tämän ihmisen pokkaa, että miten sä edes kehtaat mennä tommosella asialla jonkun oven taakse. Mulla on siis semmoinen epäilys, että sillä ei edes ole ollut mitään sopimusta aikaisempien asukkaiden kanssa. Että se vaan tulee kertomaan tai sanoo, tai se esittää sen asian sillä tavalla siitä syystä, että se vaikuttaisi tiedätkö, uskottavammalta tai jotenkin, että sen pyyntö olisi jotenkin kohtuullinen. Give me a break. Mäkin näin tuon. Kiva, Tian kameraan tuli iso teksti. Laitteella voi olla suorituskykyongelmia. Niin nyt tässä ollaan vaan silleen, että tiedätkö kenellä on suorituskykyongelmia? Vittu minulla. Niin voitko nyt rauhoittua? Saatanan kamera. No niin. Niin siis tuntuu siltä, että tämä on vaan semmoisen ikävän ihmisen tapa esittää tämä asia silleen, että se olisi jotenkin, tai sillä olisi enemmän painoarvoa sillä sen pyynnöllä. Mun naapurit varmaan vihaa mua. No mä oon siis alkanut käymään nykyisin aina suihkussa yöllä. Joo, mä teen samaa. Ei ehkä. Mä yritän olla hiljaa ja nopea, mutta totta kai siitä nyt kuuluu ääntä, kun mä sitä vettä siellä valutan. Ja sen mä voin, siis jos joku naapuri tulisi mulle sanomaan, että hei, että se, voisitko sä lopettaa? Niin mä olisin sillä lailla, että ok. Voin lopettaa, voin käydä niin kuin aikaisemmin suihkussa, että ei ole pakko mennä 3 aikaa aamuyöllä suihkuun. Mutta siis jos joku naapuri tulisi sanomaan mulle, että sä et saa vittu keittää teetä tai että sä et saa niin kuin syödä, tehdä ruokaa itsellesi yöllä 9 jälkeen. Oliko se 9 jälkeen? Joo. Mä vittu kyllä repisin mun peliverkkarit siinä niin vaiheessa. Koska siis ensinnäkin ei ruoanlaitosta kuulu niin kovaa meteliä, että sen pitäisi häiritä, ellet sä niinku oikeasti blendaile jotain tai niinku jotain sellaista äänekästä. Niin kyllä ihan normi ruoanlaittoa mun mielestä voi tehdä. Meilläkin siis mä en tee mitään blendausjuttuja todellakaan enää yöllä. Tai ei tulisi mieleenkään. Sitten meillä on semmoinen, tiedätkö, chopperi. Semmoinen, mikä se on, nicer dicer. Joo. Niin siitä kuuluu myös aika kova meteli, niin sitäkään mä en käytä öisin. Muuten kyllä ihan normaalisti ruokaa mun mielestä saa laittaa. No ja mä en ikipäivänä. Koska siis toi on tommoista, tosta tulee tämmöinen leirimeininki. Niin. Mä siis rakastan sitä, kuinka pöyristyneitä me ollaan näistä tarinoista nykyään. Me ollaan vaan silleen joka tarinassa silleen, mitä vittu?
Niin kuin kaikki tarinat tulee jotenkin tosi yllättäen. Joo. Ja miten me ollaan niin kuin yllättyneitä? Me ollaan tehty näitä yli 40 näitä jaksoja. Eli kuinka monta tarinaa? 40 kertaa 3 on 90. 100 paikkeilla. Mieti. Niin, oh my fucking god. Ja silti me ollaan yllättyneitä, että ihmiset on vittu ihan kujalla elämästä. Siis toi on tosi ikävä juttu. Siis tosta tulee heti semmoinen olo, että okei, jos mä nyt teen jotain, jos mä nyt alan kokkailemaan täällä, niin mulla on konfliktitilanne tässä. Ja selvästikin ihmisen kanssa, joka ei niin kuin osaa välttämättä käyttäytyä, koska se sanoi tuossa, että hän on huutanut turpa kiinni ja muuta aikaisemmille asukkaille ja näin, niin mahdollisesti aggressiivisen ihmisen kanssa vielä joku konfliktitilanne, niin ei kiitos, joten ottaisin yhteyttä vuokranantajaan tai isännöitsijään tai ihan mihin vaan, että hei, tiedättekö te, että täällä on tämmöinen asukas, joka estää elämästä normaalia elämää? Stefaniki on kirjoittanut kommentin, jossa hän sanoo näin. Wow. Lue vuokrasopimuksesi ja katso, mitä siinä sanotaan pysäköinnistä ja hiljaisista ajoista. En tiedä, missä asut, mutta tarkista myös, saatko nauhoittaa keskusteluja ilman toisen osapuolen lupaa. Mitä helvettiä, kysyt vaan luvan? Hei, sori, nyt kun tulit tähän näin, niin onko ok, että nauhoitan tämän? Varmana ei tule enää. Niin, jep. Mun täytyy nyt nauhoittaa nämä keskustelut. Ja nauhoita kaikki, mitä hän sinulle sanoo. Hanki myös turvakamera, joka osoittaa oveltasi huoneen sisäpuolelta, tai ovikello turvakamera huoneesi ulkopuolelle, jos se on sallittua. Oletan, että saat lukita ovesi poissa ollessasi. No hei, mitä vittua. Oletan. Joo, Siis onko jossain paikka, missä oletus. sä et saa? Niin. Että sä sais. Jep. Pelkkä väitetty suullinen sopimus edellisen vuokralaisen kanssa ei tarkoita, että hän voi määrätä, ettet saa syödä illallista tai keittää teetä silloin kuin haluat. Kunhan et esimerkiksi kuuntele musiikkia kovalla yleisissä tiloissa tai häiritse rakennusta hiljaisten aikojen puitteissa omassa huoneessasi. Tämä on tyhmästi nyt sanottu, koska siis noi on asuntoja. Niistä on tehty, siellä on 4 asuntoa, niin tämä puhuu nyt niinku ihan kuin tässä olisi kämppiksiä. Joo. Mutta kun toi on ihan siis sen oma asunto, joten juu, on samaa mieltä ton kanssa. Noniin, anyway, juu, toinen kommentti. Kragle Gurl on kirjoittanut. Naapurisi ei sovi asumaan kerrostaloon. Kun asuu kerrostalossa, on hyväksyttävä äänet, naapurit ja se, että muut ihmiset nyt vain sattuvat olemaan olemassa. Tuo tyyppi pitää suunsa kiinni tai muuttaa pois. Omituinen tyyppi. Kohtuuttomia sääntöjä, joihin hänellä ei ole mitään oikeutta. Jep, siis jotkut ihmiset ei vaan sovi julkisiin kulkuvälineisiin tai kerrostaloihin asumaan. Joo, just näin. Onko sulla koskaan ollut mitään tommoista, että kukaan olisi valittanut sulle mistään? No siis itse asiassa on. Ihan mun ensimmäisen asunnon yläkerrassahan asui se henkilö, joka sairasti siis ihan skitsofreniaa, jos muistat. Mä oon mun mielestä puhunut jossain ehkä toisessakin jaksossa siitä, mutta se oli siis semmoinen, että vaikka mä en ollut paikalla, niin se jätteli mun oveen niin kuin lappuja ja valitti metelistä. Mutta se ei ehkä ollut ihan oikeutettu. Tai silleen, niin kuin, että se nyt oli ihan erilainen tilanne tästä niin. Kuitenkin. Niin, että se ei valittanut mistään niinku oikeasta metelistä. Niin, ei. Olen ehkä kuullut joskus, kun ollaan oltu mun vanhassa kämpässä, niin siis, että joku hakkaisi vähän, jos ollaan juhlittu sieltä jotain, ja mitä ei tapahtunut siis usein. Mutta joskus saatettiin olla istumassa iltaa ja sitten niin soittaa jotain musiikkia, niin sitten joku saattoi hakata vähän tuiksi, ja sitten mä laitoin vaan hiljemmalle. Mutta siis siellä nyt muutenkin, siis se oli semmoinen paikka, missä se oli siis tosi ikävää aluetta, missä oli tosi paljon ihmisiä, jotka siis sekoili siellä koko ajan. Niin se sekoilu tapahtui ehkä niinku muiden toimesta. Mutta ei mulla mun mielestä niinku ole ollut kyllä mitään sellainen. En mäkään muista, että mulla olisi ollut missään asunnossa mitään, niinku, että kukaan olisi valittanut mistään metelistä. Mä oon kyllä vittuuntunut metelistä, mutta en mä niinku siitä mihinkään ole valittanut kyllä. Niin sä et ole valittaja. Mä valitan mun ystäville sitten. Edellisessä kämpässä mulla oli siis, siinä vaihtui naapurit yhteen väliin aika tiuhaa. Ja muistatko, kun siellä oli se tyyppi, kenellä oli 2 isoa koiraa siellä sen pienessä yksiössä. Ja se jätti ne koirat sinne yksin. Ja ne koirathan haukku siellä päivät pitkät ja yöt läpeensä ja kaikkea, kun se jätti ne sinne. Ja siitähän tehtiin siis eläinsuojeluilmoituksia ja kaikkea. Ja sittenhän se muutti pois siitä jossain vaiheessa, mutta se oli semmoinen oikeasti tosi häiritsevä, koska ne koirat haukku siellä koko ajan. Niin, ja siis siinä niin kuin ehkä sitä häiritsevyyttä vielä lisäsi se, että me tiedettiin, että se ihminen ei käy siellä asunnossa. Että se oli semmoinen ihminen, ketä monet tiesi, että ne koirat on vaan yksin siellä päiviä. Se oli ihan järkyttävää. Juu, olen kanssa asunut niin epäilyttävissä paikoissa joskus nuorempana, mutta ehkä se myöskään ei ole silloin niin paljon kiinnostanut sitten se
niin kuin se metelöinti ja muu. Nyt asun tämmöisessä mummotalossa, missä asuu vaan pelkkiä mummuja. Niin siis täällä kans. Mummoja ja lapsiperheitä. Joo, jep. Mut juu, onko hänen pyyntönsä kohtuullinen vai onko oikeutettua, että tunnen oloni epämukavaksi? On oikeutettua. Ottaisin yhteyttä johonkin vuokranantajan tai isännöitsijän tai johonkin ennen kuin toi tilanne eskaloituu, koska kyllähän sä nyt jumalauta saat tehdä sun omassa kodissa niin kuin ruokaa 9 jälkeen ja näin. Juu. Olenko kusipää, kun sain naapurini pidätetyksi ja hänet saatetaan nyt karkottaa? Olen 22-vuotias nainen ja muutimme kumppanini Jamesin nimi muutettu kanssa ensimmäiseen yhteiseen asuntoomme 2 vuotta sitten. Naapurimme, joka asuu seinän takana, ei ole koskaan pitänyt minusta. Hän väitti, että aiheutamme melua satunnaisiin aikoihin päivästä. Ongelma on siinä, että hänen makuuhuoneensa seinä on sama kuin meidän olohuoneemme seinä ja asunnossamme on todella ohuet seinät. Kuulen aamuisin jopa, kun hän harjaa hampaitaan. James kärsii vakavasta ahdistuksesta ja kun naapuri hakkaa seinää käskien meitä olemaan hiljaa, James pelästyy ja vetäytyy täysin kuoreensa loppuillaksi. Ensimmäinen vuosi asunnossa oli todella vaikea. Emme voineet kuunnella musiikkia, kutsua ihmisiä kylään tai katsoa televisiota 8 jälkeen illalla, koska naapuri hakkasi seinää. Eräänä päivänä olin suihkussa, kello oli 2 iltapäivällä, ja naapuri tuli ja hakkasi oveamme. Ei koputtanut, vaan hakkasi oikein kunnolla. Menin hänen ovelleen, koputin ja kysyin, mikä hänen ongelmansa oikein on. Hän sanoi, että häntä häiritsee kuulla minut joka päivä. Sanoin olevani pahoillani, mutta se ei ole minun vikani, että seinät ovat niin ohuet. Sanoin myös, että minulla on oikeus pitää ääntä ennen ilta 9. Hän ei tykännyt siitä ja sanoi, että minun pitäisi alkaa tarkkailla selustaani. Koska työaikani takia olen usein yksin kotona, se pelotti minua, joten aloimme Jamesin kanssa nauhoittaa kaikenlaiset kohtaamiset naapurin kanssa puhelimella. Eräänä aamuna pelaisimme Jamesin kanssa videopelejä ja naapuri hakkasi taas seinää. Menin hänen ovelleen koputtamaan ja hän hyökkäsi kimppuuni. Hän tarttui minua kauluksesta, paiskasi seinää vasten ja alkoi haukkua minua. Koko tilanne tallentui kameralle sekä käytävän valvontakameraan että omaan puhelimeeni. Soitin poliisille ja hänet pidätettiin. James lupasi hänelle, että luovumme syytteistä, jos hän vain muuttaa pois. Seuraavan kuukauden aikana naapuri muuttikin pois ja soitimme poliisille kertoaksemme, että emme enää halua nostaa syytettä. Mutta maassani poliisilla on oikeus jatkaa tutkintaa, jos he niin päättävät. Nyt minun täytyy mennä oikeuteen todistamaan naapuria vastaan ja hänet saatetaan karkottaa maasta tämän vuoksi. Niin siis, eihän se ole nyt tämän ihmisen vika. Ei olekaan. Siis jos joku ihminen käyttäytyy sua kohtaan väkivaltaisesti, niin ethän sä voi olla ilmoittamatta siitä poliisille tommosesta syystä. Niin, kyllä. Ei ikipäivänä. Siis eihän, toi on niinku ihan, tämähän on ratkaistu keissi jo. Niin on. Siis jos sä et halua ongelmiin, niin älä tee asioita, joista sä voit joutua ongelmiin. Niin. Häntä ei oltaisi nyt karkottamassa maasta, jos hän ei olisi niin kuin hyökännyt toisen ihmisen kimppuun. Näin. Näinhän se asianlaita on ja näillä me mennään. Oliko tässä vielä muuta? Siis, mutta ihan hirvittävä niin kuin juttu, tiedätkö? Toihan on niin kuin tosi pelottava keissi. Koska mä tiedän esimerkiksi, ja säkin varmasti tiedät, että jos sun omasta kodista viedään turvallisuuden tunne. Niin. Mä olin just sanomassa ihan sama. Niin. Ja tässä kohtaa se on viety niin kuin aikapäivää sitten varsinkin tältä toiselta henkilöltä, joka kärsii ahdistuksesta. Ja mä todella hyvin ymmärrän sen, että tommonen tilanne ahdistaa. Niin kuin, että joku hakkaa seiniä ja ovia. Joo, todellakin. Täällä on myös pari kommenttia, mihin toi OP on vastannut. Ja mä voisin lukea ne nyt. Tekho Rules on kirjoittanut, että et ole kusipää. Puolustit vain itseäsi ihmistä vastaan, joka toimi laittomasti. Hänen tekojensa seuraukset ovat hänen oma taakkansa, eivät sinun. Jaha. Mitä vittua nyt? Nyt mun koneella lukee, että mulla on suorituskykyongelmia. Meidän koneet on semmosia masinoita, että ei kyllä pitäisi olla mitään tällaista tässä. Et ole kusipää. Puolustit vain itseäsi ihmistä vastaan, joka toimi laittomasti. Hänen tekojensa seuraukset ovat hänen oma taakkansa, eivät sinun, riippumatta siitä, karkotetaanko hänet vai ei. Sillä ei ole mitään tekemistä sinun kanssasi. Ja OP on vastannut tähän, että tuntuu hyvältä kuulla tuo. Jotkut perheessäni sanoivat, että oli väärin käyttää poliisia keinona saadakseni tahtoni läpi, eli saadakseni hänet muuttamaan pois, ja että minun värillisenä ihmisenä pitäisi tietää se. Kiitos kommentistasi. Siis se on vähän tämmöisen valkoisen naisen kommentti sanoa, että totta kai sä soitat poliisille, tiedätkö? Koska meillä ei ole semmoista kulttuurillista. Mä nyt toivon, että mä puhun oikealla termeillä. Jos mä en puhu, niin sitten
ristiinnaulitsette mut kommenteissa, mutta sehän on vähän semmoinen juttu, että eri kulttuureissa, varsinkin jos on niin kuin vähemmistö maassa, niin voi olla semmoinen, että vedetään yhdestä köydestä tyyppinen juttu, tiedätkö, meneillään. Ethän sä nyt hoida sun kaverias ongelmiin, tiedätkö, tyyppinen. Ethän sä vois soittaa poliisille, että me hoidetaan nämä itse tyyppinen tavallaan. Ja mun mielestä on ihan hullu kommentti sanoa, että soitti poliisille, jotta saisi tahtonsa läpi, kun tätä henkilökohtaan on käyttäydytty väkivaltaisesti. Niin, ei tässä ole mistään niinku tahdon läpisaamisesta, niin. Tässä on turvallisuudesta kyse. Niin, nimenomaan just se. Että mun mielestä toi on niin kuin ton perheeltä, oliko se perheeltä täysin niin kuin tarpeeton kommentti. Ja turhaa syyllistämistä tätä kirjoittajaa kohtaan, joka on siis, jota on rikottu sen omassa kodissa, tiedätkö? Ja just se, että sit kun se turvallisuuden tunne viedään paikassa, jossa sun pitäisi tuntea itsesi turvalliseksi, niin se on ihan hirveä tunne. Niin on. Mä en tietenkään voi missään tapauksessa samaistua siihen, että millaiset niinku rajat tai millaisia niinku sääntöjä jossain kulttuurissa on, vaikka Suomessa esimerkiksi. Mutta mun mielestä tämä on ihan selvä juttu. Että riippumatta siitä, että minkä näköinen sä oot tai ihan sama, niin jos sua kohtaan tehdään väkivallan teko, niin sulla on ihan yhtälainen oikeus saada se henkilö vastuuseen. On tosi ikävä seuraamus, että tämä ihminen saatetaan karkottaa sen takia, mutta se ei oikeuta sen tekoja, että ei se niin. Saatetaan karkottaa. Ei niin, ei todellakaan. Täällä on vielä kommentti tähän OP-vastaukseen. Et käyttänyt poliisia aseena saadaksesi hänet muuttamaan pois. Jouduit soittamaan poliisit, koska sinua pahoinpideltiin. Perheelläsikään ei ole koko tarina hallussa. Et todellakaan ole kusipää. Teit ainoan asian, jonka ihminen voi tehdä tullessaan pahoinpidellyksi. Just näin. Ja sitten siellä kommenteissa tämä OP puhuu paljon siitä, että se tuntee niinku syyllisyyttä tästä tilanteesta ja että ne seuraukset on ihan liian kovat sille naapurille, mutta siellä kommenteissa nämä kommentoijat on niinku hänen puolella ja sanoo, niinku, että hän ei ole tehnyt tässä mitään väärää tässä tilanteessa. Niin ja sitten kun on tommoinen henkilö, joka on niinku väkivaltainen, tiedätkö, niin sä et oikeasti voi tietää, että kuinka monta uhria sillä ihmisellä on ollut. Kuinka monen ihmisen päälle se saattaa myöhemmin käydä ja näin. Niin, kyllä. Että sä et suojaa vaan sun omaa selustaa siinä ja hanki sitä seuraamuksia ihmiselle, joka on tehnyt tosi väärin, vaan myöskin suojelet niitä ihmisiä, jotka on sen mahdollisia tulevaisuuden uhreja. Niin, kyllä, just näin. Ja se on ihan sama kaikessa tämmöisissä asioissa, jossa joku on tehnyt sua kohtaan jotain laitonta, niin se, että sä ilmoitat siitä asiasta, niin on paljon enemmän kuin, pelkästään sinuun liittyvä asia. Että se voi vaikuttaa tosi moneen muuhun ihmiseen tulevaisuudessa myös. Ja sitten täällä Suomessakin on sellainen tilanne, että ihmiset saa aika paljon paskaa tehdä ennen kuin siitä joutuu oikeasti silleen koviin vastuuseen. Mä tiedän monia keissejä, missä ihmiset on ollut vaikka väkivaltaisia ja ne joutuu hakkaamaan tosi monia ihmisiä ennen kuin ne joutuu oikeasti vastuuseen teoistansa. Niin se on välillä vähän silleen turhauttavaa, että okei, no vaikka, että mut hakattiin tyyppisesti, mutta ei se joudu kuitenkaan vastuuseen. Mutta totuus on, että se kerryttää sitä sen mittaria, tiedätkö? Niin, että kyllä. Nopeammin ihmiset joutuu vastuuseen, kun niistä asioista ilmoitetaan asianmukaisesti. Ja tietysti tässäkin on kaikkia asioita, mitä me ei edes käsitellä tietenkään, vaikka uhrin perspektiivi ja kaikki, että kuinka vaikeaa se prosessi on ja näin. Niin. Ja siis tietysti mä ymmärrän sen, että jos joku ei ilmoita, mutta jos puhutaan siitä, että onko se oikeus, niin tietysti on. Niin, kyllä. Kiitos kaikille, kun kuuntelitte ja katselitte. Toivottavasti myös katselitte jakson. Tosiaan jakson pystyy katsomaan YouTubesta. Ja jos te ette ole tilannut meidän YouTube-kanavaa vielä, niin tehkää se. Ja jos kuuntelette meitä vaikka Spotifysta, niin laittakaa seuraus sielläkin, niin saatte sitten ilmoituksen varmaankin jaksosta. En tiedä, saako. Mä en tiedä, saako sä ilmoituksia siellä. Pitäisikö meidän tietää? I don't know. Pitäisi varmaan tietää, en tiedä. Mutta YouTubessa ainakin saa ilmoituksen, jos on tilannut kanava. Ja se auttaa meitä myös. Ja jos sä tykkäsit tästä jaksosta, niin laita ihmeessä kommenttia tai tykkäystä. Kerro sun ajatuksia. Ihan mitä vaan. Kaikki risut ja ruusut ovat tervetulleita. Ei muuta kuin ensi jaksossa sitten taas uudet tarinat. Moi moi! Moikka!